Moni himoitsee Matin 36 senttistä pelistä. Minulla on ollut upeita kokemuksia sen kanssa. Upeita kokemuksia. 2-2. Onks sulla sitä nyt? Joo, ihan tarpeeksi. Meillä etu. Mutta tässä on tosi paha paikka. Mä menen tän nyt yhdiskelee. Mulla on. Vittu. Sniputti mut. Savuta. Ollaan kuuses. Katolla. Downi katolle. Toinen on jo tässä jossain. Hyvä. Toinen on hengissä. Onko se pizzaa tai mitä? Ei varmaan. Se on selfie. Se oli ihan paska. Just noin! Hyvä! Ja lipas saatana porataan kaikki. Se on oikein. Se on oikein. Kato. Tosta noin. Ja siis. Äijä oikein. Hieno. Jääkö sulla olisi jäänyt nappi pohjaan niin sanosti. Niin, jätetään nyt. Oho. Mitenhän nää roolit meni? Mä en tiedä. Raksaat. Sen